mukaan pyydettiin myös meidän vanhoja musiikkiopettajia. Meillä on Stefan Kartsi ja Maaria Salmi, Satu Tommila ja Harri Setälä. Tämä on myös kunnianosoitus heille, heidän tekemästä työstä. Muistoihin kietoutuu, tai muistoihin kietoutuu. No kyllä se edes tullaan. Mut tosta lähtee. Voi vitsi. Kaikki muuttuu. Ihmiset vaihtuu. Kadutkin muuttuu. Muistoihin kietoutuu. Kaikki muuttuu, ihmiset vaihtuu, kadutkin muuttuu, muistoihin kietoutuu.